Hei! Tällä videolla analysoidaan jäykän kappaleen vierimistä. Vieriminen hän näyttää tältä. Kappale etenee pinnalla siten, että sillä on samanaikaisesti translaatiota ja rotaatiota. Keskitytään nyt etenkin tilanteeseen, jossa kappale on pyöreä eikä se liu pinnalla. Seurataan kappaleessa olevien pisteiden liikeratoja. Massakeskipiste etenee suoraviivaisesti – Reunapisteen liikerata muodostaa kuvion, jota kutsutaan sykloidiksi, ja muiden pisteiden liikerata on jotakin siltä väliltä. Liukumattomuudesta seuraa, että kun kappale pyörähtää yhden kierroksen, massa keskipiste etenee kehän pituuden verran, eli 2 pi kertaa säde. Tämä on nopeus kertaa yhden kierroksen aika t, ja kun yhtälö jaetaan t, niin 2 pi Per t voidaan tunnistaa pyörimisen kulmanopeudeksi omega ja saadaan yhtälö omega kertaa säde on massakeskipisteen nopeus, mikä on niin kutsuttu vierimisehto. Vierimisessä kappaleen eteneminen ja pyöriminen ovat siis kytketty toisiinsa. Katsotaan nopeuksia vielä tarkemmin. Tarkastellaan vierimistä kahdessa eri koordinaatistossa kiinteässä x-y-koordinaatistossa sekä massakeskipisteeseen kiinnitetyssä xy-koordinaatistossa. Kappaleen paikkavektori r pilkku kiinteässä koordinaatistossa on geometriassa katsottuna summa massakeskipisteen paikkavektorista ja paikkavektorista liikkuvan koordinaatiston suhteen, eli näin ja kun tämä yhtälö derivoidaan puolittain ajan suhteen, saadaan, että kappaleen nopeus kiinteässä koordinaatistossa on massakeskipisteen nopeuden ja suhteellisen nopeuden summa. Mikä voidaan esittää graafisesti näin, eli vieriminen on translaatio plus rotaatio. Jos vaikka katsotaan nopeuksia kiinteässä koordinaatistossa, kun x on nolla, ja muistetaan, että pisteen ratanopeus on kulmanopeuden ja säteen tulo, niin saadaan tämä kaava, josta nähdään, että pyörimisakselin yläpuolella vauhti kasvaa ja pyörimisakselin alapuolella vauhti pienenee. Esimerkiksi ylimmän pisteen nopeus on kaksinkertainen massakeskipisteen nopeuteen verrattuna. Lisäksi kontaktipisteessä transsalaation ja rotaation nopeudet kumoutuvat täsmälleen ja näinhän täytyy ollakin, kun liukumista ei kerran tapahdu. Kontaktipiste on siis hetkellisesti levossa ja vierivän kappaleen voidaan ajatella hetkellisesti pyörivän kontaktipisteen ympäri. Siitäpä päästäänkin laskemaan vierivän kappaleen kineettistä energiaa. Kappaleella on pisteen P ympäri pyöriessään vain rotaatioenergiaa, koska pyörimisakseli itse on hetkellisesti paikallaan. Tällöin kineettisen energian lausekkeessa puoli i omega toiseen täytyy vain ottaa huomioon, että hitausmomentti on nimenomaan p läpi kulkevan akselin suhteen. Se on toisaalta helppo laskea massakeskipisteen hitausmomentista Steinerin säännöllä. Ja kun tämä hitausmomentti laitetaan lausekkeen sisään ja muistetaan vielä vierimisehto, saadaan vierimisen kineettiseksi energiaksi tällainen lauseke. Tai jos kirjoitetaan massakeskipisteen hitausmomentti muodossa C kertaa mr toiseen ja ilmaistaan energia pelkästään massakeskipisteen nopeuden avulla, saadaan tutun näköinen lauseke josta nähdään, kuinka kappaleen vieressä pelkkään translaation liittyvään energiaan täytyy lisätä massakeskipisteen ympäri tapahtuvaan pyörimiseen liittyvä termi, jonka suuruus riippuu hitausmomentista. Eri muotoisiin kappaleisiin siis liittyy eri määrä kineettistä energiaa, vaikka ne etenisivät yhtä lujaa. No tutkitaan tähän liittyen tilannetta, jossa on neljä eri kappaletta, joilla kaikilla on sama massa M, ja jotka lähtevät levosta etenemään alas kaltevaa tasoa, jonka korkeus on h. Oletetaan vastusvoimat niin pieniksi, että ne voidaan jättää huomiotta. Alin kappale on pistemäinen kappale, seuraava on ärsäteinen umpinainen pallo, seuraava on ärsäteinen umpinainen sylinteri ja ylin ärsäteinen onttorengas. Ja kysymys siis kuuluu, missä järjestyksessä kappaleet saapuvat tasoa alas? Ehdotankin, että laita video hetkeksi paussille, mieti perusteltu vastaus tai laske se ja jatka sitten katsomista. Laitetaan kappaleet siis etenemään ja katsotaan kuinka niille käy. Ja voittajaksi selviytyy pistemäinen kappale, toisena tulee umpinainen pallo, kolmantena sylinteri ja viimeisenä rengas etsitäänpä tällä järjestykselle myös perustelut. Kirjoitetaan kappaleiden hitausmomentit massakeskipisteiden suhteen taas muodossa c kertaa mr toiseen, missä pistemäiselle kappaleelle c on 0 pallolle c on kaksi viidesosaa, sylinterille c on puoli ja renkaalle c on yksi. Jos dissipatiiviset voimat kerran ovat pieniä, tilanteessa voidaan hyvin käyttää mekaanisen energian säilymislakia. Gravitaatiopotentiaalienergian ja kineettisen energian muutosten summa ylhäältä alas mennessä on siis nolla, missä delta U on miinus mgh ja delta K on juuri aiemmin johdettu lauseke. Tästä yhtälöstä voidaan laskea kappaleen nopeus alhaalla, joka on neliöjuuri 2gh jaettuna 1 plus c. Eli mitä pienempi c, sitä suurempi nopeus ja sitä aiemmin kappale on alhaalla. Ensin pistemäinen kappale, sitten pallo, sylinteri ja viimeisenä rengas. Rengas on viimeinen, koska sillä on suuren hitausmomentin vuoksi eniten pyörimiseen liittyvää hitautta, mikä vierimisehdon vuoksi hidastaa myös etenemistä. Lasketaan tästä edellisestä esimerkistä vielä kappaleiden massakeskipisteen tasonsuuntainen kiihtyvyys AX. Kun lähdetään levosta ja kiihtyvyys on vakio, niin kiihtyvyys on puoli kertaa loppunopeuden neljö jaettuna siirtymällä. Geometriasta saadaan siirtymä delta x, joka on h jaettuna siniteetalla, ja nopeus edellä olleesta kaavasta, josta saadaan kiihtyvyydeksi g siniteettä jaettuna 1 plus c. Toisaalta g siniteettä on pistemäisen kappaleen kiihtyvyys kaltevalla tasolla, Joten vierivän kappaleen kiihtyvyys pienenee tekijällä 1 plus C suhteessa pistemäiseen kappaleeseen. Ja koska C on jotakin nollan ja ykkösen välillä, vierivän kappaleen kiihtyvyys voi pistemäiseen kappaleeseen verrattuna pudota jopa puoleen. Lasketaan lopuksi tämä kiihtyvyys vielä toisella tavalla analysoimalla kiihtyvän vierimiseen liittyviä voimia. Eli kun kappale vierii kiihtyen alamäkeen, siihen kohdistuu kolme voimaa. Gravitaatiovoima, jonka voidaan olettaa kohdistuvan suoraan massakeskipisteeseen, pinnan normaalin suuntainen tukivoima, joka kohdistuu kontaktipisteeseen, ja pinnan suuntainen staattinen kitkavoima, joka myös kohdistuu kontaktipisteeseen ja tässä tilanteessa osoittaa tulosuuntaan. Oletetaan nyt, että dissipatiiviset voimat ilmanvastus ja vierintävastus ovat pieniä ja voidaan jättää huomiotta. Tarkastellaan pyörimisen liikeyhtälöä pisteen P suhteen. Normaalivoiman ja staattisen kitkavoiman vääntömomentit p-suhteen ovat nollia, koska voimavarret ovat nollia. Joten koonaisvääntömomentti p-suhteen on säde r kertaa gravitaation tasonsuuntainen komponentti mg siniteetta, mikä liikeyhtälön mukaan on hitausmomentti p-suhteen kertaa kulmakiihtyvyys. Joka puolestaan vierimisehdon mukaan on massakeskipisteen kiihtyvyys ax jaettuna säteellä R. Kun hitausmomentti P suhteen on Steinerin säännön mukaan 1 plus C kertaa mR toiseen, niin näistä saadaan massakeskipisteen kiihtyvyydeksi G kertaa t jaettuna 1 plus C aivan kuten edellä. Nyt on kuitenkin aiheellista muistuttaa, että pyörimisestä huolimatta massakeskipisteen kiihtyvyys on aina yhtä suuri kun kappaleeseen kohdistuva kokonaisvoima jaettuna massalla, kaikille komponenteille erikseen. Tässä tilanteessa tasonsuuntainen kokonaisvoima on gravitaation x-komponentti miinus staattinen kitkavoima, ja nämä kaksi yhtälöä yhdistämällä saadaan siten staattisen kitkavoiman suuruus selville. Staattinen kitkavoima siis aiheuttaa vierimisehdon toteutumisen ja osaltaan pienentää massakeskipisteen kiihtyvyyttä. Huomaa kuitenkin, että staattinen kitkavoima ei tee työtä, koska piste P on aina levossa. Tässä tilanteessa työtä tekee siis vain gravitaatiovoima. Huomaa myös, että staattisen kitkan rooli on erilainen kuin vierimiskitkan, joka dissipatiivisena voimana kyllä tekee työtä ja jonka voidaan usein ajatella kohdistuvan suoraan massakeskipisteeseen tähän tyyliin. Lisäksi vierimiskitka on läsnä aina kappaleen vieressä. Staattisen kitkan suuruus ja suunta puolestaan riippuu siitä, mihin suuntaan pyöriminen kiihtyy.